Kattokaa tätä vittu miestä tässä. Pitäisikö tän miehen mennä ehkä parturiin? Missä Olavi? No Olavi on tässä näin. Meitsi varasti Olavin. Hyvää päivää. Mä olen saapunut takaisin. Nyt ei ole enää Olavia. Mä olin äijien illassa. Oli aika hullu viikonloppu, mut nyt mä oon taas täällä. Kattokaa lapset, näin paljon saa ruokaa 8 eurolla Prismasta. Banaanijugurtti maksaa alle euron. Jauheliha. Te voitte vaan mennä kauppaan ja ostaa sieltä jauheliha, jos te ette tiedä mitä te teette. Koska jauhelihasta voi tehdä aina jotain. Lihaliemikuutiot. Kelatkaa, että leipäkin maksaa alle euron. Tiedättekö, ostaa semmosen kilon maksamakkarapötkön, niin... Perunoita ja sipulia, pinnuille päärynöitä ja ruokakermaa. Viimeksi ostin vahingossa semmoista kermaa, mikä ei ollut ollenkaan kermaa. Se oli jotain kasvispaskaa. En olisi välttämättä edes kyllä huomannut, koska se maistui ihan samalta kuin normikerma. Niin, ei kai sillä väliä. Ihan samahan se on. Mitäs olejapa täällä kaapisteette, hei? Moro! Tiedättekö, käytiin tossa yksi päivä kaverin kanssa Prismassa sillei. Se on semmonen postinjakaja jävä. Mentiin tosiaan tonne Prismaan. Mun kaveri osti yhden Red Devilin. Ja mä ostin tyyliin maksamakkaraa ja banaanijugurttia ja Mountain Devin. Mountain Devin ostin, koska siellä ei myydä ES:ää. Sitten mentiin kassalle, niin se kassa kysyi multa ja mun kaverilta paperit, kun mun kaveri osti yhden Red Devilin. Miettikää nyt, mitä olisi voinut käydä, jos mä olisin ollut alaikäinen ja se olisi tarjonnut mulle sitä. Aika paha, aika paha. Siis oikeesti, vitun sääntö Suomi, oikeesti. Missä muussa maassa käy noin, että ostetaan yksi energiajuoma ja sit kummaltakin ostajalta kysytään paperit. Niin kuin mitä vittu, mä en edes ostanut mitään kofeiinipitosta. Mä ostin banaanijugurttia ja maksamakkaraa. Tiedättekö, yksi päivä olin silleen, että mausteet olisi ihan jees. Sit mä en tiennyt, että mitähän kaikkia mausteita kannattaisi ostaa. Annoin kaverin valita ja mä en ymmärrä, että miksi se osti mulle niin kuin... Tää on joku härski fetissi pakko olla, että valkosipuli suolaa. Miksei voi olla vaan erikseen valkosipulia ja suolaa, koska mulla on täällä jo suolaa. Ja sit se osti pippuria, joka on valkosipulista. Mulla on jo pippuria ja mulla on jo valkosipulia, niin miksi ne pitää yhdistää? No mut anyways. Ihan sama. Meitsi editoi täällä video. Kello on 1.46. Ja meinasin tehdä ton videon tässä nyt loppuun, mutta sitten tuli viestiä Vasabilta, että lähdekö moroille Pirkkalan ES-kauppaan. Nyt me mennään Pirkkalan ES-kauppaan. Meitsi. Tehdään pieni prenkki taloyhtiölle taas. Fuck society. Nyt mennään ES-kauppaan. En kyllä varmaan osta ES:ää. Kuitenkin kello on 2. Paitsi että mä kyllä heräsin äsken, niin ehkä sille ei ole edes mitään merkitystä tässä vaiheessa. Ei mitään merkitystä. Missä on paska Kiia ja posti Oskari? Tuleeko se sieltä? Olemme saapuneet ja nyt on 1 ES:ssä. No morjesta! Tää on nyt Sale tämmönen tän viikon vlogi, joka alkoi jo viime viikon loppupuolella. Tänään on keskiviikko. Ei mulla kyllä oikein mitään sanottavaa keskiviikosta. Hei! Voitteko olla huutamatta? Nää aina vastaa mulle, jos mä puhun. Niin sit mä rupeen puhuun ja ne rupee vaan kiljuu. Oispa taas semmonen peli, mitä jaksais joka päivä pelaa. Kun mä oon joka päivä silleen, että ois kiva striimaa jotain, mut sit mä vittu mä striimaan. Jos mä striimaan jotain Animal Crossingia tai Mario Makeria, sitä on kiva aina pelaa, mut ketään ei kiinnosta kattoo sitä. Sit jos mä striimaan CS:ää, no CS:n striimaaminen nyt ei toimi. Kaikki, jotka seuraa mua Snapissa, tietää, että vittu mä joku 2 viikkoa yritin saada sen toimii, mut ei nyt mä luovutin. Et silleen, että ois semmonen peli, mitä jaksais joka päivä pelaa. Niinku PUBG oli joskus, mitä CS oli joskus yläasteella. Et kaikki pelas niitä. Sit vaan meni johonkin ja sanoi, että hei, tuutteks PUBG? Ja sit ihmiset tuli PUBG. Among Usin mä missasin kokonaan. Pelasin yhden pelin kai Among Usia puhelimella kerran kavereiden kanssa. Ihan kännissä. Että näin. Sale, teleportataan iltaan nyt. Eipä teleportattukaan. Nyt kello on 2.28 yöllä. Mä halusin vaan näyttää teille, että meidän Discord-servulla nykyään toi Anttubot, se tekoäly, mikä vastaa en kaikkee, päättää kaikille joka päivä uudet nimet. Ja sit voi laittaa huutomerkki nimirolliin, sit tiettäkö, se antaa sulle uuden nimen. 5/5. Meitsi tässä safkas pastaa. Sit mä kelasin, että tietääköhän ihmiset silleen niin kuin ees, että jos Suomi vaan ottaa koko ajan velkaa ja kaikki muut maat vaan ottaa koko ajan velkaa, niin joku päivä me ei saada enää velkaa. Ja kaikki menee ihan p*** paskaksi, tiedättekö te? Mut niin.
Et tietääks, Suomi on ihan siistiä silleen, täällä on ihan siistiä ja näin. Mut kohta ei oo enää Suomea. Mut toisaalta ei se mua haittaa. Et. Jos ootte joskus miettinyt, että mikä ero on halvimman ja kalleimman paistin lastan ja tämmösten välillä, niin se on tää. Tää meni paskaks heti. Sit kans semmonen 3 euron paistin lasta meni heti rikki, kesti jonkun viikon. Se kanssa räsähti tosta paskaks. Ei kannata ostaa niitä. Meitsi käy nyt varmaan jostain pölliin jonkun palan puuta ja sitten vuolen oman puisen lastan. Näin. Kattokaa! Olin Prismassa, siellä on Prisma. Siis banaanijugurtin hinta on noussut 3 senttiä, mitä vittu? Mut joo, oispa jo plussaa, niin vois viedä Volvon autopesuun. Ja jaksaispa mennä sinne vitun parturiin, kattokaa tätä. Voitteko kommentoida jotain ilkeetä mun hiuksista, niin jaksaisin mennä parturiin. Meitsiltä tosiaan hajos ne kummatkin, miltä tätä pystyis silleen niinku tökkimään ne vitun paistinlastat, niin käytetään sit tämmöstä vitun juustohöylää. Pitää vaan olla varovainen, ettei raavi tätä metallia, kun mä en tiedä saattaa vitun irrota ruokaa jotain paskaa, mut jolo, ei siihen varmaan kuole. Hyvä vlogi, mä lopetan tän semmoiseen viisauteen, että kun ajatte tuolla ulkona, niin kattokaa niillä parkkipaikoilla niitä autoja, missä on semmoset vitun isot lumikasat päällä. Se tarkoittaa, että niitä ei ole käynnistetty koko talvena, eli se on paska-auto, eli se on paskana. Tällei tiedätte, mitä autoja kannattaa ostaa. Tilaa kanava ja tykkää videosta.